Täällä tuli Oona. Ne Oona tulee samalla oven avauksella, yrittää luikata. Tässä on. Huomenta Oona. Tässä on tässä. Tulitko Saanan kanssa yhtä aikaa? Lotari siellä. Saana kiittää viimeisiä kertoja. Niin just, sitten enää perjantaina se konserttipäivä. Ne. Minä tarkistan tänään tuon kansion, mitä tuo ja saatte sitten Joo. limppa kerralla sen mekko. Mut sitä mekkoa voi sitten Onna lainata muillekin, se jokin ei tää omaa mekkoa. Se voi olla, että muutkin haluaa mekkoa. Haluatko kokeilla? Traktori. Niin, siellä on niin paljon lunta. Mua pelottaa lakkotinta. Kun te oli autotinta. Siellä on tosi paljon lunta eilen illalla ja viime yönä. No niin, Saana, heippa. Heippa.